Aleksi Matin Mikko, ensinnäkin onnittelut. Todella, todella kova päänahka. Liigan kovakuntoisin kaatuu Porissa. Ihan päällimmäiset mietteet tämän keskiviikkoillan upeasta voitosta. No kiitos. Oli kova taistelupeli ja hieno, että saatiin 3 pisteen kotivoitto, niin lämmittää mieltä kovasti. Mitkä ne oli ne isot asiat, millä omalla tavallaan toi todella huippukuntoinen pelikaani saatiin aisoihin? Se oli todella stabiili peli, väittäisin teiltä. No joo, oli tosi stabiili. Lähdettiin ihan sille, että nyt tulee kovia pelejä koko tämä viikko, niin pitää puolustaa tosi jämäkästi, ottaa vastustajalta kaikki aseet pois, niin se on mun mielestä tänään toteutu hyvin, että oltiin tosi jämäköitä puolustuspäässä, niin se siivitti meidät voittoon. Ja eikä kun sun kasvoja katsoo myös, niin ei se ihan ilmaiseksi ole tänään tullut. No ei, kyllä siinä kaikki laitto. Kroppaa likoa ja varsinkin alivoimalla, niin otettiin hirveä määrä tärkeitä blokkeja, niin se on ihan elinehto tässä hommassa. Se on aika hyvin kiteytetty. Mä annoin myöskin ison kunnian tuosta teidän voittomaalista, vaikka se oli Graeberin ensimmäinen tällä kaudella ja 49 ottelun letku meni siinä katki, niin se sun viiva pelaaminen sykähdytti aika paljon. Otas vielä kiinni tuohon teidän voittomaaliin. Se oli myös upea peli sulta. No joo, se aukesi hyvin, kun sai siltä Ikoselta syötä ristipistona sinne viivaan. Ja siinä vähän sitten vettä korvasta ja vähän tollanen toe drag release, mä en heitto sinne maalille. Niin nyt. Ja hyvä, että oli äijää maskissa ja ohjuria, niin nyt meni sisään. Erittäin vahva syvä analyysi. Minkälaisen potkun tämä antaa? Mun mielestä teillä on viime aikoina, vaikka tuli perjantaina Helsingissä tappio, niin silti tämä viimeisten otteluiden saaga on teillä varsin tuottelijasta jälleen. Niin minkälaisen fiiliksen ja potkun se antaa? Nyt on mielenkiintoinen saaga jälleen Lukkoa vastaan viikonloppuna. Niin minkälaisen lähtöasetelmin, minkälaisen potkun se saatte? No ollaan pelattu mun mielestä hyvin ja Helsingissäkin oltiin tosi hyviä. Ei vaan saatu silloin voittoa. Kaveri teki silloin 5 maalia, niin Ollaan saatu hyviä pelejä alle, niin ollaan itseluottamus on joukkueella korkea ja semmoinen työmoraali, niin sillä on mun mielestä hyvä jatkaa viikonlopun peleihin. Se on nimenomaan näin, ei muuta kuin tsemppiä niihin 2 lukkokohtaamiseen ja ei muuta kuin ilon kautta koppiin nauttimaan. Kiitoksia Aleksi. Kiitos paljon.